Elokuun alussa 2005 heräsin aamulla ja huomasin, että olen muuttanut maalle. Näkymät olivat tosi ihanat. Joka ikkunasta näkyi vain puita, pensaita ja lämmin tuulen henkäys tuntui, kun aukaisin ikkunan. Olin todella tyytyväinen. Tätä olin haaveillut jo monia vuosia. Heti seuraavana päivänä lähdin tutustumaan ympäristöön. Tiesin, että merenrannalle oli vain kävelymatka. Kävelin pieniä hiekkateitä. Tien vierellä vadelmapensaissa nukkuva tuuli heräsi ja siilisihisten hissutteli karkuun. Pahanen puro siinä kivien välissä nikotteli. Mitähän purolla olisi ollut kerrottavaa, jos ymmärtäisin nikotukset. Olin ohittanut ratsastuskoulun, jossa näin tosi komeita hevosia. Tulin yllättäen polun risteykseen. Kun katsoin oikealle, näin vettä ja vasemmalla oli vettä ja kaunis pieni hiekkatie eroitti lammet toisistaan. Polun reunalle oli jätetty koivuja kasvamaan. Toisenkin polun reunalla kasvoi kaunista koivikkoa, mutta toinen puoli oli pilattu 2 metrin korkuisella verkkoaidalla. Istuin siihen kannon päähän ja kuulin, kun pusikossa lörpöttelivät pikkulinnut, ja joki vilkuttaa silmää koivujen ja pensaiden välistä. Ajattelin, täältä minä en muuta mihinkään. Kyllä se merenrantakin löytyy ja paljon muitakin polkuja ja luontoa. Täällä saa kesällä marjoja, syksyllä sieniä ja keuhkot täyteen raitista ilmaa. Kotiin palattuani sanoin, käväisin luonnon helmassa.